Tervetuloa puhdistamaan näppäimistö meidän kanssa. Näppäimistöhän on kuin magneetti, joka kerää pölyä, muruja, lemmikkien karvoja ajan mittaan, joten sinne väleihin kertyy kaikenlaista likaa. Ja näppäimistön on tosissaan puhdistaa nopeasti tämmöisellä pensselillä tai siveltimellä, minkälaisella tahansa, mikä löytyy kotoa, joka on puhdas tietysti. Mutta tämä vaan sopii ajoittaiseen tämmöiseen pikapuhdistukseen, että sieltä saa ne suurimmat liat noilta väleistä irti. Jos me halutaan puhdistaa näppäimistö kunnolla, niin silloin meillä onkin hieman pidempi projekti edessä, eli meidän täytyy irrottaa kaikki näppäinhatut. Ja sehän onnistuu tällä tämmöisellä näppäinhattu-irrottimella. Näitä on useita erilaisia, kuten tässä meillä tämä pitempijalkainen metallinen tai sitten tämmöinen lyhyt tukeva muovinen irrotin. Molemmat toimii samalla periaatteella, eli ne on jalat tuonne näppäinhatun reunojen alle ja sieltä napsastaan pois. Meillä on tässä myös oma video, jonka voi katsoa myös referenssiksi, mutta tosissaan nyt tässä irrotellaan kaikki näppäimet tällä tavalla irti. Eli tässä menee hieman pitempään, eli siitä vaan omaa lempimusiikkia tai lempisarjaa tulille ja jatketaan. Joskus voi käydä niin, että kun näppäimiä irrottaa, niin sieltä lähtee myös kytkin mukaan. Ei hätää, se saadaan tosissaan helposti paikoilleen. Irrotetaan se tuolta näppäimestä irti. Ja siellä on tosissaan nämä tämmöiset metalliset tapit eli pinnit, ja ne asetetaan tuonne omalle kohdalleen niin, että siellä on näppäimistössä on 2 pientä reikää, kohdistetaan ne pinnit niihin reikiin, asetetaan se tasaisesti tuonne paikalleen ja painetaan kiinni, niin asia on sillä selvä. Meillä on myös tästä video, jos epäilet, että et osaa laittaa kytkimiä paikoilleen. Ja nyt meillä on kaikki näppäinhatut irti, ja tässä vaiheessa tietysti on nyt hyvä sanoa, kun näppäinhatut on jo pois paikaltaan, että näppäimistössä on hyvä ottaa kuva siinä vaiheessa vielä, kun näppäimet on omilla paikoillaan. Näin se uudelleen kohdistaminen on huomattavasti helpompaa, kun sinne pystyy sitten näkemään, missä kohdalla mitkäkin näppäimet olikaan siinä omassa näppäimistössä. Jotenka on tosi hyvä, että ottaa jonkinlaisen referenssivalokuvan, jolla sitten saa helposti aseteltua nuo näppäimet omille paikoilleen. No, mitäs me sitten tehdään näille näppäinhatuille? Eli laitetaan näppäimistö hetkeksi pois ja asetetaan nämä kaikki näppäinhatut kulhoon. Tuonne ihan minkälainen kulho kotoa löytyy, mihinkä ne mahtuu. Voi olla lasinen tai muovinen, sillä ei ole niin väliä. Laitetaan ne kaikki sinne ja sitten käydään hakemassa hieman vettä niin, että nuo näppäinhatut peittyy. Ja ihan vaikka voidaan käyttää tavallista saippua, esimerkiksi Fairia tai jotakin sen tyyppistä astianpesunestettä. Ja nyt kun ne on saippua vedessä, niin tosissaan voidaan hieman niitä siellä pyöritellä, että niistä lähtee lika irtoamaan. Ja jos sitten siellä on jotakin vähän tiukempaa likaa, niin voi esimerkiksi hammasharjalla niin niitä puhdistaa sitten paremmin. Nämä voidaan laittaa nyt sivuun. Se ei haittaa, jos ne on vähän pitempänkin tuolla saippua vedessä. Näppäinhatut ei mene pilalle. Otetaan sitten meidän näppäimistö uudestaan tähän näin ja me voidaan tosissaan taas käyttää tätä samaa sivellintä, eli voidaan sieltä poistaa noita suurimpia likoja tämmöisellä ihan minkälaisella pensselillä tahansa, mikä sieltä kotoa löytyy. Ja sillä saadaan noita suurimpia likoja pois tuolta näppäimistöstä tällä tavalla pyyhkimällä. Me voidaan myös kääntää hieman tätä näppäimistöä ja taputtaa kevyesti tuonne pohjaan, että sieltä, jos on jossakin vähän joku pölyhiukkanen jumissa, niin se saadaan sieltä sitten pois. Me voidaan käyttää myös sitten tähän puhdistukseen siveltimen lisäksi myös muita välineitä, esim. Kuten pyyhintäliinoja, tämmöisiä niin kuin vauvanpyyhkeitä tai sitten myös panupuikkoja. Ja tärkeää on kuitenkin, että jos käyttää kosteita liinaa, että se ei ole
liian märkä, eli hieman kosteen niin, että sillä saa sitä pölyä ja likaa sieltä irtoamaan, mutta ei saa olla kuitenkaan niin, että se kostuttaa tuota näppäimistöä paljon, koska suurta määrää vettä se ei kestä. Hyvä keino on tosissaan laittaa tuommoinen pyyhintäliina tuohon vanupuikon ympärille, niin sillä saa tosissaan hyvin tuolta kulmista pyyhittyä ja kerättyä sitä likaa pois. Ja sillä tosissaan pääsee hyvin tuonne kaikkein pienimpiin kohtiin pyyhkimään likaa ja pölyä pois. Ja tässä nyt sitten käydään nätisti tämän koko näppäimistä läpi ja tässä taas menee pieni hetki. Vaikka näppäimistö olikin alkuun puhtaan näköinen, niin sieltä kuitenkin silti tarttuu pölyä mukaan. Tosissaan näppäimistö on todella hyvä magneetti kaikenlaiselle pölylle ja lialle. Tietysti näppäimistön ei tarvitse olla millään lailla kliinisesti puhdas, mutta on hyvä, että se on kaunis sisältä ja ulkoa, koska se myös sitten on parempi näppäimistön pitkäikäisyydelle ja sille, että se myös toimii hyvin, että sinne ei kerry minnekään liikaa pölyä tai likaa tai myöskään sitten niin kuin rasvaa myöskään mahdollisesti, mitä ihosta irtoaa. Ja nyt on sitten näppäinhattujen vuoro, eli meillä kun on nämä näppäimistön pohjalevy nyt, tai tämä pohja puhdas, niin me voimme alkaa laittaa puhtaita näppäinhattuja sinne paikalleen. Joko ne meidän puhdistetut, jotka on kuivattu tai annettu kuivaa täysin kuiviksi. Se on tärkeää, että ne on täysin kuivat ennen kuin ne laitetaan tänne paikalleen takaisin. Tai sitten meillä on jotkut uudet näppäinhatut, joilla me halutaan saada uutta ilmettä meidän työpöydälle. Ja se on valmis siinä.